Tammikuun 20. päivä. Rukouksen on oltava rehellistä. Jumala, ota korviisi minun rukoukseni, älä kätkeydy, kun minä armoa anon. Kuuntele minua ja vastaa minulle, sydämeni minun rinnassani vapisee, kuoleman kauhut lankeavat minun päälleni. Psalmi 55, 2, 3 ja 5 jaet. Meidän ei tarvitse näytellä Jumalalle, kun rukoilemme. Hän tietää meistä kuitenkin kaiken. Hän tahtoo jakaa kanssamme elämän kaikki asiat, pelkomme ja epäonnistumisemme, mielialamme, tunteemme, ajatuksemme ja huolemme. Kaiken, jopa ne asiat, joita häpeämme syvästi. Lue psalmeja, pane erityisesti merkille, miten rehellisen psalmin kirjoittaja kertoi Jumalalle aina kaikki epäilyksensä, vaikeutensa, vihansa ja epätoivonsa, ilonsa ja surunsa. Hänen rukouksensa oli rehellistä. Jeesus teki samoin. Getsemaanessa ei teeskennelty. Isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malja. Matteus 26, jae 39. Hän rukoili saman rukouksen kolmasti hien valuessa veripisaroina. Hän vahti ristin hirvittävää tulikoetta. Silti hän teki täysin isänsä tahdon mukaisesti. Ajattele myös apostoli Paavalin avointa rehellisyyttä. Hän kirjoitti omista heikkouksistaan 22 kertaa. Hän myönsi olleensa heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa Korintossa. Ajoittain Paavali oli aivan toivoton. Koko hänen elämänsä ja rukouselämänsä sävytti tämä raikas todellisuus tuntu. Älä pelkää sanoa Jumalalle kaikkein salaisimpia ajatuksiasi ja toiveitasi. Hän odottaa meiltä rehellisyyttä, kun olemme hänelle avoimia. Hän toimii hellävaraen elämässämme muuttaakseen meitä enemmän Kristuksen kaltaiseksi. Herra, auta minua olemaan täysin rehellinen sinulle. Osta muistivihko, ryhdy harkitsemaan ja merkitse siihen tarkasti, mitä olet kunakin päivänä kertonut Jumalalle, mitä olet häneltä pyytänyt.